Olipa kerran kaksi sankaria, tai no kossaria, jotka päättivät tylsyyksissään lähinnä lähteä suurelle seikkailulle etsimään sitä, mitä jokainen kossari jokaisessa tapahtumassa jossain vaiheessa joutuu etsimään. He tiesivät, että tehtävä ei tulisi olemaan helppo ja että monet muutkin olivat saman aarteen perässä. He joutuivat jopa taistelemaan oikeudestaan aarteeseen. Monet tehtävistä vaativat suurta älyä. Tai kestävää sitkeyttä. Seikkailu oli vaikea ja täynnä mutkia, vähän omituisia otuksia, mutta kaipa vähän ystävällisempiäkin otuksia. Se oli täynnä mysteereitä, jotka onneksi ratkesivat yllättävän helposti välillä. Välillä tuntui siltä, että he menivät vain ympyrää, kuin he olisivat menneet vain ympäri ja ympäri ja ympäri ja ympäri ja ympäri. Ei vitsi, nyt mua huimaa. Välillä heidän piti käydä kauppaa uhkailun lisäksi päästäkseen eteenpäin. Jossakin vaiheessa seikkailu tuntui siltä, kun he olisivat vain raahanneet painavaa ankkuria perässään. Mutta he tiesivät olevansa loppusuoralla, eivätkä voineet luovuttaa enää tässä vaiheessa. Tai no, tietysti he olisivat voineet, mutta eivät suoraan sanottuna halunneet. Mutta loppujen lopulta loppu alkoi jo hämöttää, ja lopulta heidän piti enää selvittää, mitä se oli oikeastaan, miten he olivat kaiken tämän ajan etsineet.